A Simba playing monkey? I need this for my collection! I'll hug him and squeeze him and call him Little Tom! Haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais trättii maailmanluokan kaliberis. Kaks lasi maitoa ja yks lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, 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 ens. Putten upper belt, putten upper belt. Easy for ens, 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 ens. Putten upper belt. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko taktiikka Aleksi B. Nuori osuja Sergei jakaa, hius tyylei vanhaan.